olin sellainen suurin piirtein teini-ikäinen, mulla oli tapana kiivetä meidän pihalla kasvavaan vanhaan omenapuuhun lukemaan. Mä luin siellä kirjoja. Musta oli ihanaa olla siellä rauhassa. Nähdä miten valo siivilöityi sinne niiden puun oksien ja lehtien läpi. Siellä oli semmonen mun oma turvapaikka. Ja sitten kun mä jossain vaiheessa aikuisena paljon myöhemmin kuulin erityisherkkyydestä, mä koin sellaisen, että okei, tässä on jotain tuttua. Mä heti tajusin, että tää kuvaus vastaa mua. Mä oon sellainen ihminen, joka tykkää kuljeskella tuolla pihalla ja luonnossa ja haltioitua kaikesta luonnon kauneudesta. Nähdä siellä kia ja kaikkea puulehtiä ja ihania yksityiskohtia. Mä liikutun helposti kauniista asioista ja surullisista asioista ja vähän kaikesta. Tunteet on aina joka pinnassa. Sitten taas ehkä semmosena vähän hankalampana puolena on se, että muiden ihmisten tunteet jotenkin ne tulee niinku imetyksi itseen, vaikka toiset ihmiset riitelee jossain mun lähiympäristössä. Mä alan helposti itsekin tunteen niitä heidän tunteita, imenne itseäni. Mä tykkään tarkkailla asioita ja ihmisiä ja tilanteita vähän syrjästä. Mä tykkään pohdiskella asioita. Mä tykkään ottaa asioille aikaa. Ja mä en viihdy välttämättä missään kaikkein isoimmissa väkijoukoissa. Mä en viihdy sellaisissa paikoissa, joissa on paljon melua. Enkä mä kaipaa mitään ekstreme-elämyksiä. Mutta mulle on usein ihan riittävästi elämystä siinä, että saa touhuilla täällä kotona ja mennä aikaisin nukkumaan. Silloin kun mä kuulin tämän sanan erityisherkkyys ensimmäistä kertaa, se avasi mulle mun silmiä, koska mä opin ymmärtämään itseäni vähän paremmin. Mä aloin ymmärtää, että miksi tietyt tilanteet tai asiat on mulle vaikeita. Se antoi niinku selityksen sille, että miksi mä en vaikka jaksa tiettyjä asioita yhtä paljon kuin jotkut toiset. Ja se auttoi mua jotenkin hyväksymään itseäni enemmän. Mutta silti mä olen vähän sitä mieltä, että mä en halua leimata itseäni erityisherkäksi tai halua sellaista identiteettiä ottaa itselleni. Koska mä olen sitä mieltä, että se voi muuttua myös sellaiseksi rajoitteeksi, jos sitä niin kuin liikaa. Jos siihen alkaa samastumaan liikaa tai jos alkaa ottamaan se ikään kuin liian tosissaan. Koska mä olen huomannut, että ainakin mulla, tämä varmaan saattaa olla eri asia eri ihmisillä ja ylipäätänsä erityisherkkyys on hyvin sellainen monimuotoinen ominaisuus, että ei ole mitään yhtä tiettyä tapaa, miten se ihmisissä ilmenee ja se on myös jatkumo, eli se ei ole mikään, että ominaisuus joko on tai ei ole, vaan on paljon erilaisia variaatioita siinä välillä. Mutta yksi niistä syistä, miksi mä en halua sitä niin hirveän sellaiseksi pysyväksi identiteetiksi ottaa, on se, että musta tuntuu, että mun omassakin elämässä se on vaihdellut aika lailla elämäntilanteiden mukana, että kuinka herkäksi mä olen itseni tuntenut. Silloin kun mä uuvuin, kaikki nämä mun erityisherkkyyden piirteet meni täysin jotenkin överiksi, voisi sanoa. Kaikki ne herkkyydet vahvistui ja muuttui sellaisiksi, että mun oli tosi vaikea tehdä ihan tavallisiakaan asioita enää. Eli semmonen niin pitkään jatkunut stressi sai ne kaikki pahenemaan. Ja jotenkin sitten taas semmoisissa elämäntilanteissa, kun on ollut helpompaa, on ollut helpompi ehkä vähän haastaa itseään, että tekeekin asioita, jotka ei ole ihan omalla mukavuusalueella ja sitten on saanut niistä palkintoja, että vaikka ei se ole ehkä se kaikkein luontevin juttu mulle tehdä just jotain sellaista, niin kuin mennä vaikka jonnekin isoille festareille, missä on paljon melua ja ihmisiä, niin sitten kun on kuitenkin mennyt,
niin on saanut sellaisia kokemuksia, jotka on ollut ihan mielettömiä ja en haluaisi, että olisin jäänyt niistä paitsi. Joten mä oon sitä mieltä, että mä en itselleni halua sitä erityisherkkyyttä ottaa sellaiseksi, että mä olisin, että mä en nyt voi tehdä tätä ja tätä asiaa, koska mä olen erityisherkkä. Joitakuita ihmisiä ärsyttää erityisherkkyys ja tavallaan mä ymmärrän sen, koska jos ihmisen asenne on sellainen, että no, et mun pitää nyt saada erityiskohtelua, koska mä olen erityisherkkä, niin kyllähän se voi tuntua muista ärsyttävältä. Mä itse olen ajatellut, että mä en pyytäisi erityiskohtelua tämän takia, mutta koska eihän tää ole mikään sairaus eikä vamma eikä mikään sellainen. Mutta sitten taas toisaalta mun mielestä meidän pitäisi ymmärtää tässä ihmisten kesken ollessamme, että me ollaan kaikki tosi erilaisia, että jotenkin, että jos sulle on joku asia tosi helppo, niin älä oleta, että se on tosi helppo ja itsestäänselvä kaikille muille. Koska meitä on hirveän erilaisia, meidän hermostot on jo ihan syntyjään tosi erilaiset, ja ei voi olettaa. Siksi mä esimerkiksi, jos mulla on sellainen tilanne, että on vaikka tosi äänekäs, hälinäinen, sellainen tilanne, joka tuntuu vähän ahdistavalta, niin mä poistun hetkeksi paikalta, menen jonnekin vaikka vessaan hetkeksi vaan olemaan hiljaisuudessa. Ja jotenkin ajattelen, että ei mun tarvitse selitellä sitä kenellekään. Jos mulla on tollanen keino, joka mulle auttaa, niin sitten mä teen sen. Eikä jos joku sitä ihmettelee, niin ei se ole mun ongelma. Ja yksi syy, miksi mä en ole sitä erityisherkkyyttä halunnut pitää minään identiteettinä, on se, että mun mielestä omat ajatukset vaikuttaa ihan mielettömästi siihen, kuinka häiritsevinä tai hankalina kokee jotkut sellaiset tilanteet, joissa on nyt jotain semmoisia tyypillisiä häiriöitä, vaikka paljon melua tai paljon hälinää. Esimerkiksi mun pojalla oli just synttärit, hän täytti 9 vuotta. Hänellä oli yhteensä 13 lasta, jotka kaikki juoksi täällä sokerihumalassa ja heillä oli aivan mielettömän hauskaa ja heistä lähti ihan hirveästi ääntä. Ja se ei ehkä ollut mulle se semmoinen kaikkein mieluisin tilanne olla semmoisessa melussa, mutta koska mä tiesin kuinka mun poika oli niin odottanut niitä synttäreitä, mä tiesin kuinka hauskaa hänellä oli, siksi mä suhtauduin siihen tilanteeseen jotenkin vaan sillä, että mä oon onnellinen hänen puolestaan. Ja mun mielestä tää on tosi hyvä esimerkki siitä, että se oma suhtautuminen, jos haluaa tehdä jotain tosi paljon, niin sitten se ei välttämättä haittaa sellaiset ärsykkeet, jotka muuten saattaisi ehkä haitata. Joka tapauksessa mä oon sitä mieltä, että tämä maalle muutto on ollut ihan todella hyvä asia liittyen tähän erityisherkkyyteen myös. Eli musta on ihanaa asua ympäristössä, jossa on luontoa, jossa on kasveja, jossa on iso piha, jossa ei ole vieressä mitään moottoritietä tai liikennettä tai vaikka ravintoloita, joista kuuluisi paljon meteliä. On tosi rauhallista ja hiljasta asua täällä. Ja vaikka näissä muissa muunlaisissa asuinpaikoissa on paljon monia hyviä puolia, niin just mulle tuntuu, että tämmönen vähän tapahtumaköyhä ja hiljainen ympäristö sopii tosi hyvin, koska mun sielu saa levätä täällä. Täällä on niin ihanan rauhallista. Kaikkein tärkeintä mun mielestä tässä asiassa on se, että oppii hyväksymään itsensä. Että jos on herkkä, niin oppii arvostamaan sitä, vaikka se kieltämättä voi joissain tilanteissa olla vähän hankalakin ominaisuus, mutta siinä on myös hirveästi hyviä puolia ja se on oikeasti rikkaus, että pystyy näkemään elämässä kauneutta ja pystyy tuntemaan tosi voimakkaasti asioita. Pitää vaan oppia sellainen vähän niin kuin käyttöohje itseensä, että minkälaiset asiat sitten saa mut palaamaan maan pinnalle, jos satun vähän liikaa innostumaan asioista tai käymään ylikierroksilla.
Ja sama toisinpäin, jos on ihminen, joka ei ole herkkä lainkaan, niin ei sekään ole huono ominaisuus. Että pitäisi ajatella, että me ihmiset ollaan niinku kukkia. Yksi on kuivan paikan kasvi, toinen on joku kosteikkokasvi ja kolmas on jotain siltä väliltä. Ja onnellisimpia me ollaan silloin, kun me jokainen saadaan elää just sellaisessa ympäristössä, joka on just meille sopiva. Ainakin mahdollisuuksien mukaan niin lähelle kuin mahdollista. Hei, kiitoksia, että katsoit tämän videon. Mulle merkitsee oikeasti ihan mielettömän paljon kaikki teidän kommentit, kaikki tilaajat, joita tälle tilille on ilmestynyt, kaikki katsotut videot. Se on ihan mieletöntä, että on löytynyt ihmisiä, jotka on kiinnostunut näistä samoista asioista kuin minä. Nähdään taas seuraavassa videossa. Muista pitää huolta itsestäsi. Moi moi!